täällä ollaan taas aurailemassa näitä sivu- ja syrjäteitä. Ei ne kerkiä nuo tyytit ja tekstiät. Nekin pitää itse aurata näille poroille, eihän ne ole, nämä on yksityisteitä ja tämän pitäisi kulkea tämän vehkeen satasta, mutta pukki ei uskalla kyllä satasta tällä lähtee ajamaan. Varsinkin tuonne yleisen liikenteen joukkoon. Voi olla hurjaa kyllä, ryssyn vaan. Tää tulee aikamoinen kino. Nähdään miten me tästä selvitään. Se vaan jäätä kiinni. Ei. Kyllä se mopo jaksaa. Noin. Jaha. Mentäisikö välillä kahville ja lämmittele. Pukilla pitäisi olla muistikirjakin täällä mukana. Toivottavasti ei ole pudonnut minnekään. Ei, täällä se on uskollinen muistikirja. Tää ei olekaan mikään kommunikaattori eikä iPhone. Tää on ihan oikein paperimuistikirja. Pukin muistikirja, se on uskollinen tää kaveri ollut koko vuosisadan ja vähän vielä viime vuosisadan. Joopa joo, tänne on taas nuotio viritetty ja kahvia näyttää olevan valmistumassa. On mukava kun tämmösiä paikkoja on. Tää on vähän niinku taukopaikka sellainen. Hoho. Onpas siitä taas vuosi sitten aikaa. Viimeksi oli joulu. Kyllä nämä vuodet menee liian nopeasti. Ei kerkiä kun muistikirjan täyttäminen, niin taas täytyy lähteä. Joo, mutta mennäänpäs asiaan. Pukilla oli sinne asiaa sinne Turkuun sinne Saramäkeen. Tuuka ja Lauran lapsille Ellenille ja Ennille paljon terkkuja jouluna ja kyllä siinä varmaan joku pukki tulee, mutta tämä pukki ei kerki kun auraaminen niin paljon kesken vielä. Samaten piti mennä sinne Samuli ja Siinan luokse sinne Lietoon. Viemään joulutervehdys Saimille, Osmolle ja Olkalle, mutta ei pukki ehdi. Auraaminen on kesken. Mutta oikein hyvä joulu sinne. Sitten Karin ja Sannan pikkumiehelle, Eemilille ja tietystikin Martille ja Liisalle ja Oskupojalle terkkuja, jouluterkkuja. Sitten vielä viimeiseksi pukki lupasi Rasmukselle ja Marille mennä Oliverin ja tuon Siirin luo, mutta ei ehdi. Auraamiset on kesken. Pukin porot eivät pääse laskemaan jäälle eikä minnekään muuallekaan kiitoradalle, ellei ole aurattu. Taisi tulla sanottu se auraaminen monta kertaa, mutta se on ollut nyt kun on lunta niin paljon, täällä on ihan metrikaupalla sitä lunta. Nyt sitä ei vaan ole kuvassa tietysti näy, muuta kuin 20 senttiä. Kyllä sitä on paljon tuolle meidän traktorille. Tuo pikkutraktori, vaikka se kulkisi kuin kovin, niin ei kerkiä. Joo, eipä sitten muuta kuin kaikille oikein hyvää joulua, rauhallista sellaista ja onnellista uutta vuotta ja ennen kaikkea terveyttä teille kaikille. Ei muuta kuin hurlum hei ja nähdään ensi vuonna, jos kaikki käy hyvin.